Keskitytään iskemiadiagnostiikkaan nyt tällä kertaa. Tässä on nyt, että mitä käydään läpi, eli käydään ST-nousuinfarkti, non-ST-nousuinfarkti, eli infarkti, jos ei ole ST-nousu, sekä muita iskemään liittyviä EKG-muutoksia. Ne on kuten Wellesin syndrooma, De Winter, T-aallot, sitten käydään vähän Scarboson kriteerejä vähän pintapuolisesti. On tärkeää muistaa, mitä me ei käydä läpi. Tässä näitä on muita erotusdiagnostiikassa tärkeitä aiheita, kuten varhainen repolarisaatio, se voi aiheuttaa ST-nousuja. Vasemman kammen hypertrofia ja hypertrofinen kardiomyopatia myös voi aiheuttaa ST-nousuja, voi vaikuttaa EKG-diagnostiikkaa. Perimyokardiitti on vähän oma kapittelinsa. Sekin voi aiheuttaa ST-nousuja, on vähän laajempia kuin näissä. Keuhkoembolia voi aiheuttaa tiettyjä EKG-muutoksia, elektrolyyttihäiriöt, Takotsubo, aivotapahtumat, lasten EKG, Artan dissekaatio. Näitä me ei siis käydä läpi. Me käydään ihan nämä, mitä tässä on ekana mainittu, eli STEMI, non-STEMI, nämä muutamat Wellens, De Winter ja T-aallot sekä Scarboson kriteerit käydään läpi. Et ne jää vähän itse opiskeluun tai sitten ehkä tulevassa koulutuksessa käydään noita muita asioita läpi. No niin. EKG:n tulkinnassa on toki tärkeää, että se tulkinta on systemaattista. Ja tuossa on tietty järjestys, missä käydään läpi. Keskitytään nyt tässä niin kuin infarktidiagnostiikassa lähinnä yleissilmäykseen, ST-välin ja T-aallon muutoksiin sekä kuvaltoihin. Nämä on nyt, mihin me nyt täällä keskitytään, mutta toki aina katsokaa systemaattista tätä EKG:tä. Tässä on nyt ihan alkuun ihan normaali EKG. Niin kuin näkyy, täällä ei ole mitään ST-tietoisen muutoksia. AVR on normaalisti tuommoinen, jotkut, jos te menette jonnekin töihin, joissain paikoissa tuo AVR on laskettu niin kuin peilikuvaksi, eli se on niin kuin kääntynyt toistepäin, se on laskettu, mutta useimmissa paikoissa AVR näyttää tältä. Tämä on normaali AVR. T-aallot, ei mitään T-inversioita, tuossa tuo T menee samaan suuntaan kuin tuo AVR on QR:ssä. Kuolta, jos katsoo, nämä kuolot on tämmöisiä pieniä nypylöitä, jos niitä edes näkyy. Tuolla on tämmöinen ihan pikkukuolto, tuollakin on pikkukuolto, tuossakin on pikku. Nämä on normaaleja, ei-patologisia kuoltoja. Käydään sitten myöhemmin läpi, mikälainen on patologinen kuolto. Vielä yksi maininta tästä näistä rintakytkennöistä. Tässä on normaali R-progressio, eli R-aalto näkyy tuolla, että se suurenee pikkuhiljaa, kunnes siitä tulee tuommoinen isompi, ja sitten voi tulla pieniä normaaleja kuoltoja tännekin. V1 vielä sen verran mainitsen, että tässä on vielä vaihtoehtoinen V1, tässä näkyy. On normaali, että V1 on T-inversio. Tai voi olla, että on pieni T-aaltokin, mutta sen T-aallon pitää olla pieni. Anteeksi, että keskeytä, mutta jos sä näytät hiirellä jotain, mulla ei ainakaan näy yhtään. Ei näy. Okei, loistava, kiitos. Mä yritän tuosta. Katsotaan tuosta toi laserosoitin. Näkyykö nyt? Näkyykö nyt? Joo, nyt näkyy. Kiitos. Kiitoksia. Yritin näyttää, joo, hyvä, että sanoit. Kerrataan sitten vähän vielä. Tuommoiset pikkukuolot on täällä normaalia, tuommoiset pikkuset nypylät. Sitä käytiin. Ei ole T-inversioita missään. T-aallot on normaalista. Tämä, että T-aalto menee alaspäin, on normaali AVR, se menee samaan suuntaan kuin tuo AVRn QRS-kompleksi. Ja sitten R-progressio täällä rintakytkennöissä on tärkeä nähdä. Eli tuonne menee R ylös ja sitten se R-aalto pikkuhiljaa suurenee. No, tuonne tulee pieni kuolto tuonne V5 ja V6. Ja tässä on tämä vaihtoehtoinen V1, eli V1 on normaalia, voi olla T-inversio siinä. Yleensä siinä se QRS-kompleksikin menee suurimmalta osaksi tuonne negatiivisen suuntaan. On myös normaalia, että tämä T-aalto on positiivinen, mutta se ei saa olla kovin isosti positiivinen. Että isoelektrinen tai tämmöinen negatiivinen on normaalia. Kovasti positiivinen T-aalto V1 on epänormaali. Varsinkin jos potilaalla on oiretta tai se on muuttunut jotenkin aikaisemmasta EKG:stä tämä T-aalto. EKG-tulkinnassa on tärkeää myös katsoa aikaisempia EKG:tä ja verrata siihen. No niin, sitten mennään iskemiadiagnostiikkaan, siinä on se normaali EKG. Eli ensimmäinen muutos, mikä yleensä tulee EKG:ssä, saattaa olla, että T-aalto korostuu. Ei mitään muuta, T-aalto lähtee korostumaan.
Sitten seuraavaksi ST-segmentti lähtee alaspäin, eli tulee ST-lasku. Ja tämmöinen tapahtuu, kun tulee iskemia. Eli sydämessä on iskemia, mikä siis tarkoittaa sitä, että ei ole täys okkluusio tai tukos sepelvaltimossa, vaan tämmöinen pieni subendokardiaalinen vaurio, niin tulee tämmöisiä muutoksia. Sitten kun on täystukos, mikä on siis vaarallisempi ja se pitää hoitaa paljon nopeammin, joko PCI:llä tai jos ei pääse nopeasti PCI:hin, niin sitten liuotetaan. Ja on tämmöinen ST-nousu. On tärkeää muistaa, että joskus iskemiassa EKG voi olla täysin normaali, eli normaali EKG ei poissulje iskemiaa. Tässä on vielä aikaperspektiivissä, mitä tapahtuu. Eli ensin on normaali, sitten T-aalto, näette, T-aalto lähtee korostumaan, ST-segmentti lähtee nousemaan, siis kun on täys okkluusi, niin ST-segmentti lähtee nousemaan. Tässä on tärkeää katsoa tätä ST-segmentin muotoa, eli tämmöinen, kun tämä ST-segmentti on tämmöinen ylöspäin viettävä suora, tai ylöspäin viettävä tai suora, tai se tämmöinen haudankivimäinen tämmöinen kupera, niin se on pahoja muutoksia. Ja sitten se lähtee pikkuhiljaa sitten alaspäin tämä päivien jälkeen ST-segmentti alaspäin, viikkojen jälkeen ST-segmentti on ihan normaali, mutta T-inversio jää. Sitten vuoden päästä oikeastaan kaikki mahdollisuudet on sen jälkeen mahdollisia. Q-aalto tai jopa pieni R voi olla. T-aalto voi olla joko invertoitunut tai normaalimpi. Tässä on ihan oikeasta potilastapauksesta aikajana. Näette tässä, potilaalla on septaalinen ST-nousu. Tulee tässä näin, näette tuossa ensin pelkkä T-aalto lähtee korostumaan, sitten ST-segmentti lähtee nousemaan ja tuossa näette, että on muodostunut Q-aalto. V1, V2 Q-aalto ja R on hävinnyt täältä V3, tai ne on hävinnyt, tuossa näkyy pieni R, näette tuossa on pieni R, ne ei ole hävinnyt, mutta tämä R-progressio on selvästi huonompi. Tässä on esimerkki potilaasta, joka saatu, eli tätä potilasta ei ole liuotettu tai ei ole hoidettu, niin on muodostunut Q-aalto. Tämä on niin kuin vähän ehkä pieleen mennyt tämä hoito tässä näin, kun on muodostunut Q-aalto. Mutta tässä on sitten esimerkki siitä, että on potilas käynyt PCI:ssä, niin tässä ei synny Q-aalto. Eli täällä alkaa selvästi ST-nousuja, T-aalto on korostunut, ST-nousut tulee ja reperfuusio saadaan aikaiseksi sillä PCI:llä, niin tulee kyllä T-inversiot, mutta R:llä ei tapahdu mitään. R säilyy ihan normaali. Tässä on onnistunut hoito tällä potilaalla. ST-nousussa on tärkeää muistaa nämä kriteerit, tai ainakin tarkistaa jostain. Riippuu iästä ja sukupuolesta ja kytkennästä. Eli V2, V3 on normaalisti fysiologisesti ST-nousua. Eli se ST-nousu katsotaan merkitykselliseksi vasta, kun on yli 1,5 mm naisilla, 2 mm yli 40-vuotiailla miehillä ja alle 40-vuotiailla on fysiologisesti vielä korkeammat, siellä vaaditaan jo 2,5 mm V2, V3. Sitten nämä muut kytkennät, muissa kytkennöissä riittää 1 mm, paitsi nämä lisäkytkennät, V4, R, V7-V9 riittää 0,5 mm. Katsotaan kohta, miksi 0,5 mm riittää näissä, mutta muistakaa, että 1 mm muissa V2 ja lisäkytkennässä 0,5 mm. Ja sitten pitää olla vähintään 2 rinnakkaisessa kytkennässä. Ja niin kuin tuossa sanottiin, että suora tai kupera on huolestuttavampi kuin kovera. Kovera on niin kuin alaspäin, kovera näin päin. Ei ole niin huolestuttava kuin suora tai tällainen kupera. Ja se ST-muutos lasketaan tuosta J-pisteestä, että siinä missä se kaartuu tuonne ST-segmenttiin päin, niin siitä lasketaan se ST-nousu millimetreinä tuolta perustasolta. Se toinen EKG:ssä mahdollisesti nähtävä muutos on ST-lasku, ja sen kriteeri siinä riittää jo 0,5 mm. Ihan missä vaan riittää 0,5 mm, ja sen pitää olla horisontaalinen tai alaspäin viettävä. Jos ylöspäin viettävä, niin se ei ole ST-lasku. Ja
Senkin pitää olla kahdessa peräkkäisessä tai rinnakkaisessa kytkennässä. Katsotaan kohta, mitkä on rinnakkaisia kytkentöjä tuolla sitten myöhemmin. V2, V3 riittää pienempi lasku, niin kuin mä sanoin. V2, V3, jos mennään edelliseen slaidiin, niissä on fysiologisesti ST-nousua, niissä pitäisi olla ST-nousua fysiologisesti, niin niissä riittää luonnollisesti sitten pienempi ST-lasku. Katsotaan merkitykselliseksi. Ja tässä vielä tästä ST-laskussa, tämä voi olla normaali, tämä, että se nousee ja viettää ylöspäin, niin tämä voi olla normaali ST-lasku. Se, että se viettää alaspäin tai on suora, se on epänormaali. Se on T-inversion kriteeri, tarkoittaa uusi, että nimenomaan verrataan vanhoja, että joskus potilaalla on T-inversioita luonnollisesti, eikä ne merkitse mitään, jos ne on vanhoja, mutta uudet ja muutenkin nämä kaikki muutokset, niin jos ne on vanhoja, niin niitä ei kannata sillä tavalla katsoa, että verrataan vanhoihin EKG:ihin aina. Jos niitä on käytettävissä, ainahan niitä ei ole käytettävissä. Mutta uusi yli 1 mm T-inversio kahdessa rinnakkaisessa kytkennässä. Tai sitten se voi olla ihan vaan madaltunut aiemmasta. Tai jopa suurentunut. Muistakaa, että siinä, niin kuin äsken katsottiin, että T-aalto voi lähteä nousemaan. Niin sekin on merkityksellistä iskemiadiagnostiikassa. Uusi madaltunut tai invertoitunut T-aalto on merkityksellinen. Iskemiadiagnostiikassa on tosi tärkeää katsoa näitä sepelvaltimon anatomiaa. Täällä on sydämen oikea puoli, tuolla on oikea eteen, täällä on korvaike oikea eteinen, täällä on oikea kammio. Ja täällä on tämä RCA, eli oikea sepelvaltimo. Suonittaa oikeata puolta, näitä oikeita eteistä. Tässä oikeassa eteessä kannattaa muistaa, että tässä sinussolmukehan on täällä takana, että tämä oikea sepelvaltimo suunnittaa myös eteissolmuketta sekä AV-solmuketta. Ja se yleensä jatkaa tänne alas, eli tänne sydämen alaseinämään, eli infrarysen seinämään. Kohta katsotaan, miltä näyttää EKG:ssä infrarysen seinämän muutokset EKG:ssä, mutta tärkeää muistaa, että anatomia inferiorinen tarkoittaa RCA:ta. Muistaa tämän anatomia. Ja sitten tässä on vasen sepelvaltimo, joka jakautuu sitten kiertävään haaraan, joka menee, siis se kiertää, tässä on vasemmalta puolelta nyt kuva, se kiertää tuonne sydämen lateraaliseinämää pitkin. Ja LAD, joka tulee tästä sydämen etuseinämää pitkin ja suonittaa myös septumia, eli tuonne menee septaalisia haaroja tästä LAD:stä yleensä. Ja on tärkeää nyt muistaa, että LAD tekee etuseinämän infarktin, LCX lateraalisen infarktin tai inferolateraalisen infarktin ja RCA inferisen infarktin. Se tulee ihan suoraan tuosta anatomiasta. Ja niinpä meillä on nyt näissä EKG:issa on tietyt kytkennät kuvaamassa näitä tiettyjä anatomisia paikkoja. Jos aloitetaan LCX:stä, te muistatte, siinä kuvassa LCX se kiertää, eli kiertävä haara, se kiertää sinne sydämen lateraalipuolelta, eli siinä on lateraalisissa kytkennöissä muutoksia, jos LCX on tukossa, tai siinä on iskemia, LCX-alueella iskemia, jos ei ole täysin tukossa. Niin nämä lateraaliset kytkennät on raekytkentä 1, AVL, ja sitten mennään tänne rintakytkentöihin V5, V6, on lateraaliset kytkennät. Sitten on RCA, joka on sen inferoisen, niin kuin huomasit, se menee sinne sydämen alle, inferorinen, eli alaseinä. Ja alaseinä kytkennät on 2, 3, AVF. Ja sitten LAD, joka suonittaa sitä sydämen etuseinämää ja septumia, niin V1-V4. Joskus puhutaan myös septaalisista, että septaalinen erotaan erikseen, mutta periaatteessa LAD myös septaalista aluetta suonittaa. Joskus kuitenkin ihmisissä on eroja ihan anatomisesti, on olemassa oikea dominantti. Eli oikea dominantti tarkoittaa sitä, että se, siinä aikaisemmassa kuvassa oikea sepelvaltimo suonitti tätä oikeaa kammiota ja alaseinää, mutta tässä jos on oikea dominantti, se kiertää tuolta lateraaliseinää. Joskus voidaan nähdä lateraalisia muutoksia, jos on oikea dominantti.
Sitten taas jos on vasen dominantti, niin täältä vasemmalta tulee haaroja tänne oikealle puolelle. Ja se saattaa joskus vähän sekoittaa sitä EKG-diagnostiikkaa, mutta tiedostakaa, että aina välttämättä kaikilla anatomia ei mene ihan niin kuin yleensä keskimäärin ihmisillä. Tässä vaan, tämä on periaatteessa sama kuva, tässä vaan nähdään, että jos osa ultraääntä käyttää, niin voi katsoa suonitusalueita myös ultraäänellä, että mikä alue ei supistele hyvin. Ja tässä vielä toinen luonnoskuva näistä kytkennäistä. Nämä on varmaan teille tuttuja jo. Tässä on nämä rintakytkennät. Huomaatte täällä esimerkiksi V5, V6 on täällä lateraalipuolella selvästi. Lateraalipuolella myös AVL ja 1. Inferioriset 3, AVF 2. Katsoo sydäntä täältä alapuolelta. Ja AVR jää vähän tuommoista yksinäiseksi, se ei ole oikein missään näistä. Mutta AVR on myös tärkeä, me nähdään se tuossa yhdessä esimerkissä. Nyt sitten paitsi, että me katsotaan noita muutoksia, niin me katsotaan myös niin kutsuttuja resiprokaalimuutoksia. Mihin tulee resiprokaalimuutokset? Eli jos toiselle puolelle tulee esimerkiksi ST-nousu, niin toiselle puolelle tulee ST-lasku, jos se katsoo eri suunnasta. Näytän vielä tästä kaaviokuvasta. Esimerkiksi jos AVL:ssä näkyy ST-nousu, niin kun tämä 3 katsoo eri suunnasta, että se menee ihan päinvastaiseen suuntaan, ei nyt ihan, mutta melkein päinvastaiseen suuntaan kuin AVL, niin jos tänään tulee ST-nousu, niin voi olla, että 3 tulee ST-lasku. Niin ne on resiprokaalimuutoksia, niitäkin on tärkeää katsoa EKG:ssä. Tässä on kaaviokuva, missä on resiprokaalimuutokset, missä on, jos on septaalinen V1, V2, anterioinen V3, V0, anteroseptaalinen. Nämä on nimityksiä erilaisia anatomioille, mitä voi nähdä EKG:ssä. Tässä on yksi virhe tässä kaaviokuvassa, jonka mä vaan sanon, että tässä, otetaan tuosta tommonen, eli tämä posteriorinen, sillä on V7-V9 oikeastaan, että sillähän on vähän huonosti pidetty. V7-V9 näyttää kyllä posteriorisen infarktin, ja sitten sillä on resiprokaalimuutokset, näkyy täällä toisella puolella. Katsotaan kohta, mihin noin tulee noin V7-V1. Anteeksi, V7-V9. Tässä näin. Eli V7-V9 on niin kutsutut posterioriset kytkennät, eli nämä on ne normaalit kytkennät. Jos tekee kaksoiskytkentää, niin mehän ei nähdä kuin nämä rintakytkennät ja sitten raikytkentä 1, 2, 3, AVF, AVL ja AVR. Ne on ne, mitkä nähdään. Nämä on lisäkytkentöjä, jotka kannattaa ottaa tietyn tyyppiseltä potilailta. Itse asiassa käypähoitosuositus suosittelee, että kaikilta, joilla epäillä akuuttia koronaasyndrooma, otetaan nämä lisäkytkennät tänne. Ne laitetaan tänne taakse. Ihan tänne taakse. Tässä skapula laitetaan tänne V7, V8, V9. Tässä on tärkeää huomata, niin kuin mä sanoin, että V7, V9, V4, niissä riittää se 0,5 millimetrin. Eikö niin muistatte sieltä aikaisemmasta diasta, että siinä riittää se 0,5 millimetrin. Tässä on selitys, miksi riittää 0,5 millimetriä. Eli nehän tulee tänne taakse, V7-V9, niin nehän on kauempana sydämestä kuin nämä etupuolella olevat kytkennät, jossa on aika paljon ilmaa välissä, niin sen takia riittää se 0,5 millimetriä. Ne ei ole niin herkkiä. Mä vielä palaan noihin resiprokaalimuutoksiin sen verran, että joskus nämä resiprokaalimuutokset tulee ennen näitä muutoksia, missä se pitäisi näkyä. Et sen takia kannattaa myöskin kiinnittää huomiota siihen resiprokaalimuutokseen. Ja tästä kuvasta te näette, että jos potilaalla on takaseinäinfarkti, niin se näkyy niin kuin täysokkluusio. Periaatteessa potilaalla ST-nousuinfarkti, niin se näkyy resiprokaalimuutoksena täällä edessä, näissä rintakytkennöissä. Sehän näkyy ST-laskuna, ja sitten kun täältä ottaa lisäkytkennön, niin täällä näkyy ST-nousu puolestaan. Niin nämä on suoraan vastakkaisia, ne muutokset myös EKG:ssä menee vastakkaiseen suuntaan. Sama jos potilaan etuseinäinfarkti, niin täällä näkyy ST-nousu näissä kytkennöissä, etuseinäkytkennöissä, ja sitten täällä posteriorissa kytkennöissä näkyy ST-lasku puolestaan resiprokaalisena muutoksena. Ja tässä on vielä V4R:n paikka. V4R tulee tänne, se tarkoittaa vasta, että V4 otetaan tuolta pois, mihin normaalisti V4 meni, se pistetään samaan paikkaan, mutta vaan oikealle puolelle rintakehää. Joskus käytetään myös V3, se otetaan vaan V3 pois, laitetaan tuonne
missä V3 olisi, mutta oikealle puolelle rintakehää. Käypähoitosuositus suosittelee kyllä ottamaan tuon V4R, jos epäillään niin akuutissa pelvatinmuuttokohtausta. Ei potilaille, joilla otetaan vaikka ihan kontrollin vuoksi joku EKG, niin ei, niillä otetaan vain perus 22. Tässä vielä tästä V4R:stä, niin kuin te näette, se on täällä oikealla puolella, se katsoo sydämen oikeata puolta, varsinkin oikeata kammiota, joka tulee tänne. Yleensä näissä, jos potilaalla olisi niin kuin oikean puolen infarkti, vaikka ST-nousu-infarkti, niin se näkyy kyllä myös inferiorikytkennässä. Tällainen isoloitu oikean kammun infarkti on erittäin harvinainen, että se näkyisi pelkästään V4R:ssä. Olisi tosi harvinainen semmoinen infarkti. Mutta käypähoitosuosittelu otetaan kaikki. Kaksoiskytkentään lisäksi V4R, V7-9, niin takaisin kytkennät vielä. Tässä on vielä lueteltu, jos on oikean puolen infarkti, että mitä muuta näkyy kyllä siinä EKG:ssä. Ja sitten on vaara hypotensiolle. Tämä on tärkeää sinänsä muistaa, että jos on oikean kammion infarkti tai inferiorinen infarkti, että potilas on todella herkkä hypotensiolle, ei kannata käyttää nitraatteja. Jos käyttää nitraatteja, potilas voi mennä niin kuin ihan todella huonoon kuntoon, ne tarvitsee paljon enemmän nesteytystä. Että se on tärkeä hoidon kannalta tunnistaa oikean puolen infarkti kautta inferiorinen infarkti. No niin, nyt on ensimmäinen EKG-esimerkki. Katsokaa tätä EKG:tä ja kertokaa, mitä te näette tässä EKG:ssä. Annetaan hetki aikaa. 75-vuotias mies tullut rintakivun vuoksi päivystykseen. Ohessa on tuo EKG. Saa ihan huutaa tai kirjoittaa. Mikkiä vaan auki. Näkeekö kukaan yhtään mitään? Ei tarvitse kaikkia sanoa. Näettekö te, ettekä joku muutos, minkä te näette? Täällä tuli Basitilta kommentti, että V2-ST nousu AVL toisinpäin. Kyllä. Ja anteeksi, mikä V2-ST nousu, mikä se toinen vastaus oli? Sitten Basit jatkoi, että AVL toisinpäin. Joo. V2 on selvä ST nousu, niin kuin me muistetaan, V2, V3 oli niissä oli ne eri kriteerit. Nyt on 75-vuotias mies, eli hänelle riittää 2 mm ST nousu V2, mikä katsotaan merkittävästi. Tämä menee yli 2 mm. Yksi ruutu on tässä 1 mm. Eli tässä on selvästi ST nousu. Tässä on itse asiassa vielä ST nousu, 2 mm ST nousu tuossa V2, V5, V4, V5, näissä on kaikissa ST nousu. Merkitsevät ST nousu. Ja nämä on rinnakkaisia kytkentöjä. Hänellä on ST nousu infarkti. Sitten on resiprokaalimuutokset. Kytkennöissä 2, tuolla näkyy ST-lasku. ST-laskuhan riittää merkitys on 0,5 mm. Tuolla näkee ST-lasku, joka on horisontaalinen. Se ei ole mitenkään alaspäin viettävä, se on horisontaalinen ST-lasku. 3. näkyy horisontaalinen ST-lasku ja AVFS. Nämä on resiprokaalisia muutoksia. AVL on myös pieni ST-nousu, kyllä. Eli tämä on lähinnä nyt anteriorinen infarkti, mikä tässä on. Sopii anatomiaan, on resiprokaalisia muutoksia. Tämä on ST-nousu-infarkti. Aloitetaan lääkitystä, soitetaan STEMI-päivystäjälle. Tämä pitäisi saada mahdollisimman nopeasti joko PC-ihin tai sitten liuottaa tämä. Ja pystyisitkö laittaa sen kursorin taas? Eikö se näy? Ei näy. Jaha. Totta. Hyvä, kertokaa vaan näistä heti. Se on totta, mun pitää vaihtaa. No niin. Eli käydään vielä läpi. Eli V2 ST nousu, tuolla on pieni ST nousu,
ST-nousu. Täällä ehkä pientä AVL:ssä, että ehkä menee niin kuin taas, voisi olla anterolateraalinen, niin kuin AVL menee. Resiprokaalien muutokset AVF:ssä on pieni ST-lasku, 3. ST-lasku ja 2. ST-lasku resiprokaalisesti. Ja muistakaa, nämä ST-laskut voi tulla jopa ennen näitä ST-nousuja. Nämä on joskus aika herkkiä. Ja horisontaalinen, nämä on kaikki horisontaalisia nämä ST-laskut, nämä on merkityksellisiä, yli puoli millimetriä tai yli. Seuraava potilastapaus, 76-vuotias nainen, jolla tunti sitten ennen päivystykseen tuloa, tai tunti ennen päivystykseen on ollut puristava rintakipu, selkeän täysin oireeton, troponinit on toistettu, ne on normaalit koko ajan, kaikki labrat on normaalit, ja tässä on hänen EKG. Mitä tästä sanoisit? Saa avata mikkiä tai kirjoittaa sinne chattikenttään. Kattokaa vain hetki tätä. Toisaalta vielä potilas on täysin oireeton tällä hetkellä, tunti sitten puristava rintakipu. Kaikki labrat normaalit, troponit normaalit. ST nousu ainakin jossain V3 ja 2. Kyllä, hyvä. V2, tämähän ei ole merkitsevä. Tämä oli nainen, sillä pitäisi olla 1,5 milliä. Tämä ei ole ihan 1,5 milliä J-pistessä, tämä on ehkä just 1 milli. V3 ehkä just 1 milli. Onko tässä mitään muuta kuin pieni ST-nousu? No V4 on normaali. Joo, tämä on ehkä jotain häiriöä tuossa noin. Miten te sanoisitte T-aloista? Tänne tuli nyt kommentteja. Elias laittoi, että T-inversiot ja Basit laittoi BI Fasik U-aalto. Joo, U-aaltoa en ehkä tässä näe. Voisiko toi olla U-aalto? En tiedä. Mutta kyllä T-inversiot on hyvä huomio tässä näin. Tuolla on ihan selvä T-inversio. Eikö niin? Se täällä on vähän tämmöinen, että se ensin menee ylös sitten alas. Eli tämä loppuosa on inversiossa. Se on hyvä huomio. Tämä on nyt tosi, miettikää, nyt olette EKG:ssä jotain muutoksia, potilas on täysin oireeton. Niistä ST-noususta vielä, että jos V3 on pieni, ehkä just 1 millimetri ST-nousu, mutta se ei ole 2 peräkkäisessä. Eli tuo ST-nousu ei ole mitenkään merkittävä. Muistakaa, 2 rinnakkaisessa kytkennässä pitää olla. V3 ST-nousu, tämä ei ole mikään ST-nousu-infarkti. Mitä tekisitte seuraavaksi tälle potilaalle, jos tämä on nyt teidän potilas? Ei täysin oireeton, olette ottanut troponinit 2 kertaa, ne on ihan normaalit, koko ajan pysynyt. No, kaikki nyt on miettinyt, mitä ne tekisi, päästäisiin kotiin, ottaisiko kaverille. Pitäisikö ottaa uusi EKG hetken päästä uudelleen, jos Oikein tulee muutoksia? Oikein hyvä. Ehdottomasti pitää ottaa uusi EKG hetken päästä uudestaan. Mutta mä tiedän, että tässä vaiheessa potilas pitää ottaa sairaalaan. Syy on se, että tämä on nyt tärkeä tunnistaa tämä asia. Käydään tämä slaidi kohta, mennään ensin, katsotaan mikä tämä nyt oli. Tämä on niin kutsuttu Wellensin syndrooma. Ja tämä on merkki kriittisestä allaiden stenoosista potilaalla on angina-anamneesi. Eli näissä, kun te katsotte näitä EKG:itä, paitsi että katsotaan niitä aikaisempia EKG:itä, katsotaan myös potilaan anamneesit. Potilaalla, joka on muuten vaatetaan joku kontrolli-EKG ja sillä ei ole mitään oireita ollutkaan ja jotain muutoksia näkyy, niin ei niistä pidä sanoa, että potilaalla on iskemä tai koronarisyndrooma. Mutta tällä potilaalla on ollut puristava rintakipu, vaikka se on nyt ohi, mutta sillä on ollut puristava rintakipu. Ja sen takia se tuli päivystykseen. Ja silloin ne T-aaltomuutokset, niin tämä on Wellensin syndrooma. Ja tämä kertoo LAD-stenoosista, tai se on ollut joskus jopa tukossa, täysin tukossa, ja sitten se on nopeasti liuonnut ja tullut reperfuusio.
Ja tässä on mahdollisesti etuseinäinfarkti tulossa ihan niin kuin lähiaikoina. Ja miten tämä tunnistaa, on just nuo T-aaltomuutokset, mitä noissa nähtiin. Yleensä V2, V3, mutta voi olla missä tahansa näissä rintakytkennöissä. Näitä on 2 eri tyyppiä. Katsotaan kohta ne tyypit. Ja troponeenit on täysin normaalit. Nämä pitää ottaa sairaalaan, nämä tarvitsee kiireellisen angiografian. Ja tässä on nämä, miten tämän tunnistaa, eli tässä on 2 eri muotoa. Joka on tämmöinen A-muoto, missä se eka osa on tuommoinen positiivinen ja sitten menee negatiiviseksi. Voi nähdä pelkästään tällaisen. Ja B-muoto on, että se on koko vaan negatiivisia. Eli nämä molemmat on valenssiä, nämä tarvitsee ihan sama, vaikka potilas on oireeton, sillä on kuitenkin anamneesissä se puristava rintakypä tai joku muu akuutti koronaisyndroomaan sopiva oire. Ja näette nämä muutokset, paitsi että ne pitää toistaa, koska tämä kertoo siitä, että voi olla tulossa etusydäminfarkti, ihan täys okkluusio ja ST-nousu. Herkästi, jos potilaalla tulee oireita, toistetaan se EKG. Ja voi olla, että kannattaa toistaa ehkä 1 EKG välisen päivystyksen, ja sitten lähdetään sairaalaan odottaa sitä angiografiaa. Ja Wellnessin sydämessä on myös, paitsi on ne T-aaltomuutokset, mutta ei saa merkittävä ST-nousu, koska jos olisi merkittävä ST-nousu, se olisi ST-nousuinfarkti ja se on eri sen potilaan hoito. Se potilas menisi heti WC-hän tai se liuotetaan. Mutta potilaalla ei saa olla merkittävä ST-tason nousu. Ei saa olla kuuaaltoja. Yleensä R-progressio on ihan normaali. Ja potilas voi olla kivuton, voi olla kivuliaskin ottohetkellä, mutta voi olla myös kivuton. Se oire voi olla täysin ohi. Troponit on normaali. Ja mennään takaisin tähän EKG, että normaali R-progressio, eikö niin, R nousee, ei ole kuoltoja missään. Rintakytkennöissä on, tämä T-aalto, T-inversi voi olla normaali, niin kuin muista V1, mutta täällä ei ole enää normaalia, tuolla on kaksiosainen, tuolla on muuttunut tuommoiseksi ihan täysinversioksi. Ja ei ole merkittävä ST-nousu, jos tuossa on pieni, mutta ei ole 2 peräkkäisessä merkinnässä, eli ei ole merkittävä ST-nousu. Tästä vielä, että tässä niin kuin aikajana, eli se yleensä alkaa tästä ja sitten niin kuin, mitä enemmän aikaa menee, niin sitten tulee tämmöistä T-inversiota. Muistakaa Wellens, rintakytkentöjen T-aalto, joko T-inversio tai semmoinen 2-osainen T-aalto on Wellens, jos potilaalla on siihen sopiva oire. Ja tässä vielä tällä potilaalla LAD oli ihan stenosissa ja se avattiin tuossa noin. Tuolla menee LCX, tuo kiertävä haara. No niin, sitten seuraava potilastapaus. 67-vuotias mies, insuliinihoitoinen diabetes, hyperkolesterolema, verenpainetauti ja uniapnea. Tupakoinut 40 vuotta, aikamoiset riskitekijät. Hän tulee päivystykseen ja hän sen takia, kun ihan 5-10 metrissä tulee rintakipua, aiemmin sama oire tullut vain ylämäessä, portaissa, ei missään muualla ole tullut. Laboratoriot täysin normaalit. Mitä ajatuksia tämä herättää niin kuin tänään EKG? No toivottavasti jotain ajatuksia herättää. Katsotaan seuraavaksi EKG. Mitä sanoisit EKGstä? Tänne tuli kommentti, että sydämen vajaatoiminta. Kyllä voi olla sydämen vajaatoimintakin. Ehdottomasti. Tämähän voi olla niin kuin monta asiaa, jopa siis keuhkoemboli voisi niin kuin aiheuttaa rintakipua. Mutta joo, voi olla sydämen vajaatoiminta. Kyllä se on ihan oikein. Mutta katsotaan nyt EKG:tä. Tässä näette. Saa sanoa tai kirjoittaa. Ainakin ykkösessä ja AVL:ssä on ST-lasku. Kyllä. Ja tästä muuta.
Mitä sanotte näistä T-aalloista? Tänne tuli kommentti, että T-inversio V4, V3, V2, kysymysmerkki. Joo, niin, tämä on tämä kaksiosainen, että loppuosa inversiossa alkuosa, eli tämä on nyt se, mitä äsken nähtiin siinä Vellensissä, eikö niin? Kaksiosainen T-aalto, jossa loppuosa menee alas. Alas nyt sitten. Tämä potilas tietenkin otetaan sairaalaan. Täällä on joku non-stemi. Non-stemi. Tämä otetaan sairaalaan, ei ole ST-nousu ja kiireellisesti otetaan sairaalaan, tehdään, on kiireellinen, mutta ei ole päivystyksellinen, ei tarvitse päivystyksellinen. Otetaan sairaalaan sitten, kun ehditään tähän kiireellinen angiografia tälle potilaalle. Toistetut EKG voidaan katsoa siellä niin. Täällä on kommenteissa myös, että LVH lisäksi kysymysmerkki. Joo, volttikriteerein, jos lisää tuosta vaikka V1 ja V5, niin joo, voi olla. Joo, kyllä, mutta nyt tosi hyvä huomio. Huomio kyllä. Mennään vielä tähän. Oikeastaan tämän slaidin pointti on se, että mitä ajatuksia herättää ennen EKG:n näkemistä. Tämmöinen potilas, tämä on niin kutsuttu UAP-potilas. Ja ennen EKG, tällaisella UAP-potilaalla EKG voi olla täysin normaali, troponit voi olla täysin normaalit. Ja vaikka EKG olisi normaali, tällä potilaalla ei ollut EKG normaali. Mutta jos EKG olisi myöskin normaali, eli kaikki meidän tutkimukset on normaali, mutta tämmöinen oire, noin pienessä rasituksessa tulee rintakipua, niin tämä on UAP, eli epästabiili angina pectoris. Nämäkin kuuluu sairaalaan, vaikka kaikki olisi normaalia. Niin kuin meidän tutkimukset on normaali, mutta oire on tämmöinen, että pienessä rasituksessa tulee. Tässä oli tämä pointti, että ennen EKG:n näkemistä tämä potilas, niin me tiedetään, että tämä potilas pitää ottaa sairaalaan, koska tämä on epästabiili angina pectoris. No niin, sitten on 26-vuotias aiemmin terve nainen, tulee ohittuneen tykytystuntemuksen vuoksi. Ei mitään rasistusoireita, ei mitään oireita enää, tykytystuntemus on jo ohittunut. Vaan nyt tunnistatte varmaan tämä EKG, tämä on nyt tarkoituksena, tämä on nyt ihan se sama EKG. Tämän pointti on nyt vaan se, että tällaisella potilaalla, jonka oireita ei sovi ollenkaan mihinkään, niin ei ne EKG-muutokset, ei niitä pidä ristiä miksikään iskemiaksi. Pitää ottaa anamneesi huomioon ja EKG-muutokset, molemmat käsikädessä. Ja tässä nähdään T-inversion syitä, on paljon muitakin kuin pelkkä iskemia. Normaali, voi olla täysin normaali T-inversio. Kaikissa potilailla on otettu monta EKG vuosien välillä, kaikissa on T-inversio, eikä potilailla ikinä ollut mitään sydäninfarktia tai muutakaan. Ole pelkkä hyperventilaatio, kohonnut kallinen paine, keuhkoembolia, elektrolyyttihäiriö, takotsupo, myokardiitti. Täällä on muisti-ilmiö. Se nyt tarkoittaa, tuo muistelma vähän ehkä hankala. Tarkoittaa, että jos potilaalla on tämmöinen kammio, jonkinlainen kammiokompleksit siellä, missä on se T-inversio, niin sitten se jää ne T-inversiot sinne. Niin sitä nyt ei tarvitse opetella, mutta muistakaa vaan, että T-aaltoinversiolla voi olla monia syitä. Anamneesi pitää ottaa huomioon. Nyt jo seuraava potilastapaus. 50-vuotias mies, 2 tuntia alkanut rintakipu, mikä pahenee kävellessä, tupakan 20 vuotta. Hyperkolesterolimäki on, ei halua käyttää satiinia, tyypin 2 diabetes, metformiini käytössä. Katsotaan EKG. Mitä tässä näkyy? ST-laskuja ainakin V1-V5. Anteeksi, toisetko? Ainakin ST-laskuja, olisiko V1-V5? ST-lasku V1-V5. Kyllä. Näkyykö mitään muuta? Se on ihan oikein. Kommenteissa on, että V2-V3 ST-lasku ja sitten Flimmeri kysymysmerkki. Kyllä tässä on flimmeri. Ei näy P-aaltoja. Ja tämä on tuosta näkyy, että tuossa toi RR-väli on eri kuin tämä RR-väli. Tämä on epäsäännöllinen eikä näy P-aaltossa jotain sahalaitaa. Niin joo, flimmeri kyllä. Ja sitten mainittiin ne ST-laskut taas. Okei, näkyykö muuta?
Mä kiinnittäisin teidän huomion tänne AVF:ään. Näettekö tässä jotain? Sen jälkeen mä kiinnitän sen huomioon tänne 3. Näettekö tässä jotain? Tämä nyt vähän aaltoilee, nyt tämä selvästi aaltoilee. Ainoa, jos ette saa selvää, niin pyytäkää hoitaa ottamaan uusi EKG, mutta tässä näkyy myöskin. Näettekö tässäkin jotain? Eli näähän on ST nousu. Eli ennen kuin ristitään tämä ST laskuinfarktiksi, täällä on ST nousu, eli tämä on ST nousuinfarkti. Hoitolinja muuttuu täysin. Niin. Eli tässä on flimmeri, ST nousut, 2., 3. AVF, resiprokaaliset muutokset, AVL ja 1. Eli tuolla on AVL, eli AVL on pieni ST-lasku, se on resiprokaalinen, ja 1. myöskin pieni ST-lasku, sekin on resiprokaalinen muutos. ST-laskut V2-V6, niin kuin mä saan aina näyttää ST-laskut tuolla, niin varsinkin silloin, muutakin kannattaa katsoa, mutta varsinkin silloin kannattaa katsoa myös takaseinäkytkenä. Mutta tästä nyt ei välttämättä tarvitse, kun me löydettiin jo ST-nousu. Sillä nyt ei meidän hoidon kannalta suurta merkitystä niillä posterisilla kytkennöillä. Täällä on ST-nousuinfarkti. Eli ei kannata heti kiinnittää huomiota siihen, mikä on niin kuin isoin muutos. Tämä on ST-nousu. Ja tämähän on siis totta kai alaseinäinfarkti, koska ST-nousut on tuolla 2., 3. nämä on alaseinä. Kytkentöjä sopii siis ihan anatomiaan. Ja resiprokaaliset muutokset vielä vahvistaa tätä asiaa. Resiprokaaliset muutokset, paitsi ne voi joskus tulla ennen näitä ST-nousuja, ne kans vahvistaa tätä, että kyseessä on ST-nousuinfarkti. Ja tämä alaseinäinfarkti, niin kuin me puhuttiin siitä RCA-tukoksesta, jos on RCA-tukos tai inferiorinen infarkti tai kautta oikein kammion infarkti, niin tämä on semmoinen, missä se V4R kannattaa katsoa ja erityisen varovainen nitraatteen käytöstä. Tämä on hypotensiovaara tällaisella potilaalla. Ja sitten AV-solmukkeen iskemään kun tulee, niin voi tulla kammiokatkoksia, voi tulla ihan bradykardia näillä potilailla. Näillä on tämmöisiä lisäasioita, mitä noissa muiden suonien tukoksissa ei välttämättä niin prominentisti tule. Sen takia tämä on tärkeä diagnosoida. No niin, seuraava EKG. Nyt ei ole anamneesi, nyt katsotaan vain EKG. Mitäs te näette? ST nousia melkein kaikissa rintakytkenneissä. Joo, kyllä. ST-nousu tuolla näkyy. Tässä on merkittävä. Me nyt ei tiedetä minkä ikäinen, mutta tämä on yli 2,5 taitaa olla tuossa noin, ja tämäkin on yli 2,5. Tämä on, tämä on 2 rinnakkaisia kytkentöjä, ja 2,5 oli se raja jopa sillä alle 40-vuotiailla, niin nämä on ihan merkityksellisiä. Näettekö te muuta? Huomatkaa tämä muoto. Tämä on niin kuin suora, tämä on huolestuttava, tämä on kovera. Tässäkin on tämmöinen suora ST-nousu. Ei ole niin kuin hymysuu niin kuin näin. Niin ne on vähemmän huolestuttavia kuin suorat tai semmoiset kuperat. Haudankivimäiset. Tuolla 1. on lisäksi ST-nousu. Tuossa on tuo perustaso ja tuossa on ST-nousu tuossa rajakytkentä 1. Ja AVL on myös ST-nousu. Lisäksi, niin kuin aikaisemminkin tässä on flimmeri NAP-aalto, mutta niihin nyt ei tarvinnut keskittyä, mutta NAP-aalto on aika nopea. Aika usein joskus kun näkee, että flimmeri pamahtaa infarktin yhteydessä, se ei ole mitenkään tavatonta.
tavatonta. Joo, tuossa on noin muutokset. Flimmeri ja ST-nousuinfarkti. Antero. Septolateraalinen. No, anterolateraalinen. Tämä sopii anatomiaan, että on anterorisesti muutoksia ja lateraalisesti on muutoksia. Eli ykkönen ja AVL lateraalisia muutoksia, nämä oli niitä anterorisia muutoksia. Sopii anatomiaan. Sepaloitimota anatomiaan. Seuraava EKG, mitäs tässä on? Kommentteihin tuli Flimmeri kysymysmerkki. Joo, Flimmeri. Ei näy P-alta, on epätasainen. Kyllä. Mitäs muuta? 2, 3 ja AVF, ST nousu. Sitten kommenteissa on, että V3-V6 ST-nousu. Joo, V3. Muistakaa, nyt ei tiedetä minkä ikäinen onko mies nainen, mutta vähintään 1,5 millimetriä. Tämä ei ole ihan 1,5 millimetriä tämä V3, mutta V4-V5 ihan oikein ST nousee suora, tämmöiset suorat. Tässä on ehkä jopa vähän coveruutta tuossa noin. Sitten 2, 3, AVF, kyllä ihan oikein. Mihin tämä sopisi anatomisesti? Tämä niin kuin, mitä tarkoitan anatomisesti, niin kuin sydämen seinämiä. Onko lateraalinen, inferiorinen, etuseinäinfarkti? Oletko inferiorinen? Inferiorinen ainakin, eli 2, 3 ja AVF, niissä on kaikissa pienet ST-nousut. Inferiorinen ainakin, onko muuta? Lateraali. Ja lateraalinen, kyllä. V5, V6 on lateraalisikin. Hyvä. V4 on myös tässä mukana. Tähän menee anterioriseksi, mutta tämän mä kyllä ristisin inferolateraliseksi infarktiksi. Ja huomatkaa, tuossa AVRS on resiprokaalinen ST-lasku. Ja tällä potilaalla nyt on dominantti LCX, että sen takia siellä on se kiertävä haara kiertää sinne myös alas. Tämä on vähän poikkeava, tämän potilaan niin anatomian poikkeava, että se kiertää sinne alas. Että sen takia se aiheuttaa lateraalisen infarktin ja myös inferiorisen infarktin. Mutta inferolateraalinen infarkti on täysin niin kuin anatomisesti adekvaatti infarkti, sitä pitää hoitaa ihan infarktina. Mitäs tässä näkyy? ST-lasku V2-V6. Eli sanoit ST-lasku V2-V6. Näkyykö muuta? Kommentteihin tuli toi sama ja sitten lateraal. Lateraalisessa, eli lateraaliset kytkennät on V5, V6, 1 ja AVL. AVLssäkin ehkä pieni. 0,5 millimetriä liittää ST-laskussa. Ja täällä on lisäksi T-inversiot, eikö vaan? Täällä anteriorisesti. Näkyykö muuta? Yksi muutos pitäisi vielä nähdä. Näkyykö jossain ST-nousua? AVR:ssä. Erittäin hyvä. AVRS näkyy ST-nousu. Eli summataan löydökset. AVRS ST-nousu, laajasti ST-laskuja ja T-inversioita näissä kaikissa rintakytkennöissä ja sitten AVL:ssäkin näkyy, ykkösessäkin näkyy. Mikä tämä on? Kakkosessakin näkyy. Mikä tämä on? Onko Ja, se left mainin tuko? Kyllä. Tämä voi olla left main tukos. Tämä on tärkeä diagnoosi, koska tämänkin hoito eroaa muusta. Tätä
Tämänkin hoito on kiireellinen PCI. Tämä pitäisi ottaa STEMI-päivystäjälle. Tämä on niin kutsuttu globaali iskemia. Joko left main tai sitten sekä LCX että LAD:ssä joko kriittinen iskemia niissä niin kuin molemmissa tai sitten left main. Tämä kutsutaan globaaliksi iskemiaksi. Eli tämän tyyppilöydössä, tai siis pitää olla AVR:ssä merkityksellä ST-nousu ja yli 6 kytkennässä ST-lasku. Ja niin se on globaali iskemia. Tämä pitää tunnistaa. Tämähän ei niin kuin sinänsä välttämättä mitään anatomiaa noudata, mutta jos on left main, niin huomaat, että siinä on niin kuin 2, sekä se LCX-alue että se LAD-alue kärsii iskemiasta. Ja huomaatte, että tässä nämä ST-laskun alaspäin viettäviä. Niin sekin tekee niistä merkityksellistä. Alaspäin viettävä ST-lasku on merkityksellinen. Ylöspäin ei niinkään, voi olla normaali. Se on tästä STEMI-päivystyksellä tämä pitää hoitaa. Mitäs tässä näkyy? Huomaatko kukaan mitään poikkeavaa? Onko nuo T-aallot aika korkeat? Hyvä huomio. T-aallot, se, että on korkeat T-aallot, niin se voi johtua monessa asiassa. Yksi niistä on iskemia. Joskus jollakin potilaalla on ihan luonnostaan korkeat T-aallot. Mutta tällä potilaalla, mitä sanoin, että jos katsotte vanhaa EKG, ne on samanlaiset kuin aikaisemmin. Eli ne ei ole mitään uusia muutoksia. Korkealla T-aallot on muitakin syitä, esimerkiksi hyperkalemia on muitakin syitä. Tämä voi olla täysin fysiologinenkin. Hyvä huomio. Vähän ehkä näyttää prominenteilta, mutta jos nyt sovitaan, että vanha EKG on käytössä ja ne on hänelle normaalit tälle potilaalle. Ei tässä mitään muuta. Näettekö kuualtoja jossain? Näettekö merkityksellisiä kuualtoja? Muista kuualtoja on kahdenlaisia. On täysin normaaleja kuualtoja, sitten on ne patologiset kuuallot. Jos joku ei näe kuualtoja, ei se mitään, käydään kohta. Tänne tuli, että T-aallot korkeat ja VAVE V1. Q-aalto V1. Niin V1-kuualto. Kyllä, V1 on kuualto. Niin nyt on tärkeää, että myös V2-kuualto, että kahdessa rinnakkaiskytkennässä on kuualto. Nämä on kuualto, eli kuualto tunnistaa siitä, että ei ole R-aalto tuossa ensin, pelkkä menee heti alas. Ja tämä itse asiassa QS, tässä on Q ja S samassa. Mutta QS on niin senkin on pakattu patologinen kuualto, se on sama asia, ne tarkoittaa, että tuossa on kahdessa peräkkäiskytkennässä kuualto, mikä tarkoittaa siis sitä, että jos nämä on uusia, siis kuuallotkin on vähän sellaisia, että joskus joillakin potilailla on niin kuin fysiologisesti kuualtoja, jos ne on uusia, niin ne tarkoittaa, että potilailla on luultavasti kehittynyt infarkti, eikä sitä voida enää pelastaa sitä aluetta. Se on jo infarktoitunut, vaikka tekisi mitä sille suonelle, niin sitä ei enää voi pelastaa. Varsinkin 3. ja AVR:ssä näkee ihan normaalistikin kuualtoja potilailla. Tuolla on pieni ST-nousu, mutta se ei ole merkityksellinen tuossa noin. Vanha septaalinen infarkti, V1-V2 kuollot. Tässä on patologisen kuollon kriteeri, eli yli 20 millisekuntia, mikä siis tarkoittaa, jos meillä Suomessa, mä en tiedä mitä teillä on muualla käytössä, mutta Suomessa yleisemmin 50 mm sekunnissa on se paperinopeus, 20 millisekuntia tarkoittaa yhtä pientä ruutua. Eli sen pitää olla V2-V3 yksi pieni ruutu, ja sitten sen pitää olla muissa 30 millisekuntia ja 1 millimetrin syvä, niin se on patologinen kuolto kahdessa rinnakkaisessa kytkennässä. Nyt kun muistetaan näitä peilikuvamuutoksia, niin joskus näkee myös R-aaltoja V1-V2, jos on lateraalinen infarkti, niin V1-V2 voi olla myös R-aalto niin kuin
niin kutsutusti peilikuvamuutoksena, eli resiprokaalisena muutoksena siitä. Kyllä. Noin. Ja niin kun me katsottiin siinä alussa, ne normaalit kuolot, ne on ihan sellaisia pieniä nypylöitä, ne on normaaleja kuoltoja. Ne ei täytä näitä kriteereitä, niiden pitää olla tietyn levyisiä ja sitten vielä tietyn syvyisiä. Jos muistakaa, näitä normaaleja kuoltoja on, 3. AVR, voi olla ihan normaalisti, niistä ei tarvitse huolestua. V1-kuolto voisi liittyä vasemman kammin hypertrofiaan. Ylipainoisilla, kun on rasvaa täältä tulee niin kuin täältä vatsan puolelta tulee rasvaa ylöspäin. Se joskus kääntää sitä sydäntä niin, että tulee kuoltoja 2. ja 3. AVF. Ja nekään ei aina. Näilläkin on, niin kuin monille EKG-muutoksille, niin niillä on myös vaihtoehtoisia diagnooseja. Myokardit, keuhkoempelä, LHB, että on myös vaihtoehtoisia diagnooseja kuolloille. Mutta se uusi kuolto on aika suspekti kyllä. Tässä on tämmöinen QS-kompleksi. Tuossa on pieni R. Tuossa on tämmöisen pienen nypylän, niin tuossa on R. Tässä ei ole kuolto. Jos tämä olisi niin kuin potilas, jolla on vaikka ollut vähän pidempää oireita, niin tämä alue ei enää, eli tämä septaalinen alue ei enää pelastettavissa, mutta tuossa olisi vähän pelastettavaa, kun tuossa on vielä R-alta. Ei ole muodosta vielä kuoltoa. Mutta ST nousu on jo, että jos ei tätä reperfusoi, niin luultavasti tonnekin tulisi kuolto. Tänne muuallekin voisi tulla kuolto. Mikäs tässä on? Voisiko eteisvärinen? Ei ole P-aaltoja. Vai olisiko tuossa P-aalto? Tässä nähdään vähän pidempi. Tuossa taitaa olla P-aalto. Mä sanoisin tuon P-aallossa. Tuollakin taitaa näkyä P-aalto. Sinusrytmi. Mitäs muuta näkyy? Tuossa jos on pidempi niin se on helpompi katsoa, että ne jatkuu, ne on niin kuin samanlaisia ne P-aallot. P-aallot on vähän helpompi katsoa. Tai sitten katsoa vanhoja EKG, minkälaista P-aallot näyttää sieltä, jos siellä näkyy P-aalto. Mä sanoisin, että tuossa olisi P-aalto. Onko siinä vasen haarakatko? Tässä on vasen haarakatkos. No mitäs jos tällä potilaalla olisi rintakipua ja se tulisi päivystykseen, niin mitä sä pystyisit sanoa tästä EKGstä? Pystyisi tässä EKGstä erottaa, onko iskemia, onko ST-nousua? Kommenteissa on WP, W-syndroom. VPV. Hyvä arvaus, kyllä. Siis, tämä voi näyttää delta-aallolta. Sitten voi olla pidempi. Sitten siinä PQM pitäisi olla lyhyt. Mutta tämä on vasen haarakatkos. Mutta joo, kyllä tämä voi näyttää delta-aallolta. Ihan hyvä kommentti. Sitten tuli kommentti, että ei voi diagnosoida iskemia, kun on bundle branch block. Kyllä. Käydään nyt 2 tärkeää asiaa vasemmasta haarakatkoksesta. Yksi on se, että jos potilaalla on oire ja uusi, jos meillä on vanha EKG käytössä ja potilaalla on uusi vasen haarakatkos, niin se kannattaa hoitaa kuin STEMI. Jos me tiedetään, että se on uusi. Ja potilaalla on siihen sopiva oire, pitää olla oire. Mutta taas vastakkainen tapaus, jos potilaalla ei ole mitään oiretta, ja sanotaan, että potilaalla 3 viikosta otettu EKG ihan normaali, nyt vasen haarakatkos ei ole oiretta, niin sitä ei pidä hoitaa. Se ei ole mitään iskemiä, ei pidä hoitaa minään iskemiä. On muita tutkimustarjoja, sydämen ultraääntähkää ja tällaista, mutta se ei ole mikään iskemian muutos. Ja joillain potilailla ne on niin kuin intermittoivasti, aina välillä vasen haarakatkos, välillä on normaali, jollakin voi olla intermittoivasti. Sitä ei pidä pitää iskemian muutoksena mitään uutta vasenta haarakatkosta, jos potilailla ei ole siihen sopivaa oiretta. Toinen asia, että usein ainakin vanhoina aikoina on opetettu, että ei voisi vasemmasta haarakatkoksesta ei voisi iskemiadiagnostiikkaa tehdä.
voi siitä jotain iskemiadiagnostiikkaa tehdä. Tässä on tämmöiset Garbossan kriteerit. En nyt käydä näitä kovin yksityiskohtaisesti läpi, mutta pääsette tiedätte, että näitä voi käyttää, että voitte hakea, kun teillä on vasenhaarakatkossa tai epäilette, niin voitte hakea, miten nämä Garbossa toimii. Mutta muutama periaate. Eli vasemmassa haarakatkoksessa on normaalia, että ST-lasku alaspäin on eri suuntaan, mihin se QRS-kompleksi. Jos QRS-kompleksi on ylöspäin, niin ST-lasku on alaspäin, se on normaali muutos. Samoin jos on toistepäin, eli suurin osa QRS-kompleksista alaspäin ja ST-nousu on ylöspäin, sekin on normaali. Eli puhutaan tästä diskonkordantista ST-segmentin muutoksesta. Mennään nyt tähän. Eli tässähän esimerkiksi V2 nähdään ST-nousua, mutta koska QRS-kompleksi menee alaspäin, eli ne menee eri suuntaan, se on normaalia. Ja tässäkin ST-nousu, tämä menee alas, se on normaalia. Eri suuntaan menevät muutokset on normaalia. Mikä ei ole normaalia, että ne menee samaan suuntaan. Eli jos QRS-kompleksi menee ylöspäin ja tämä ST-segmentti nousee ylöspäin, se ei ole normaalia, eikä myöskään tämä, että QRS-kompleksi alaspäin ja ST-segmenttiin tulee ST-lasku, samaan suuntaan QRS-kompleksi, sekä ei ole normaalia. Ja myöskään tämmöiset ylipitkät tai ylikorostuneet ST-nousut ei ole normaaleja. Ja tässä on näytetty, miten tässä on vähän muutamia laskukaavoja, mitä voi käyttää. Tätä voi suhteuttaa tähän QRS-kompleksin amplitudiin, voi suhteuttaa tätä ST-laskua tai ST-nousua, jos se ylittää 25%, niin se on merkityksellinen. Mutta ei tarvitse nyt opetella tätä. Sitten kun teille tulee sellainen tapaus, niin hakekaa netistä, Googlesta löytyy Garbossan kriteerit, miten se toimii. Nämä on aika spesifejä muutoksia. Tässä huomataan, että 92%, 96% spesifejä. Nämä ei ole kovin sensitiivisiä välttämättä. Että, vaikka ei ole, niin silti voi olla mutta aika spesifisiä nämä kyllä on. Jos löydät tätä muutosta, niin aika puolella todennäköisesti on tämmöinen ST-nousuinfarkti. Ja pitää hoitaa ST-nousuna, pitää soittaa STEMI-päivystäjälle tai sitten liuottaa, jos ei pääse nopeasti angiografiaan. Joo, tässä on esimerkiksi Medcalcista löytyy että mitä nämä on, mutta ei tarvitse ostaa ulkoa missään nimessä. Tässä on yksi EKG, voitte nopeasti katsoa. Ja tässä on vielä toinen, tämä on siis sama EKG, tässä on raajakytkennät, tässä on rintakytkennät. Mitä te näette tässä? Ihan selkeä varmasti se, mitä te luulettekin. Bradykardia tuli kommentteihin. Joo, ehkä tämä on vähän ehkä bradykardinen. Mitäs muuta? Onko se tahdistettu rytmi? Kyllä, tämä on tahdistettu rytmi. Tuossa on tahdistin piikki. Eli tässä on potilaan oma lyönti, ei ole tahdistusta. Tässä on tahdistin lyönti ja huomataan, että tämä on ihan erilainen. Tämä näyttää vähän vasemmat haarakatkoukset. Vähän näyttää vasemmat haarakatkoukset. Eikö niin? Tämä tahdistin. Sitten taas omia lyöntejä. Mä otin tämän tähän siksi, että joskus tahdistin potilaallekin pitää tehdä iskemiadiagnostiikkaa. Ja joskus se ongelma on siinä, jos kaikki lyönnit on tahdistettuja. Eli tällä potilaalla, pitäisi tehdä iskemiadiagnostiikkaa, niin ei me katsota tätä tahdistin lyöntiä. Me katsotaan tätä hänen omaa lyöntiä, onko tässä ST-nousua, onko D-inversioita, onko ST-laskuja. Eikö niin? Se on helppoa, emme katsota tätä. Sitten me voidaan tehdä helposti iskemiadiagnostiikkaa. Mutta jollain potilaalla on koko ajan tahdistettu rytmi. Jos niillä on koko ajan tällaisia lyöntejä, niin mitä me sitten tehdään? No niin kuin mä sanoin, tämä näyttää vähän vasemmat haarat, koska me voidaan käyttää myös tällaisen tahdistin kompleksin niitä Garbossan kriteerejä, jos on koko ajan tällaista. Se oli tämän EKG:n opetus. No niin. Sitten, mitä te näette tässä EKG:ssä? Täällä on nämä raajakytkennät ja tässä on rintakytkennät.
Haluaako kukaan sanoa jotain? Kommentteihin tuli, että V2-V6 ST-lasku, Hyvä. inferiorisessa ST-lasku. Mikä se toinen vastaus oli? Inferioorisessa ST-lasku. Joo, eli infra tarkoittaa siis 2, 3 AVF. Kyllä, siinä on ST-laskuja. Keskitytään nyt erityisesti näihin muutoksiin, näihin rintakytkentöjen muutoksiin. Ja te huomaatte tässä näin, että tulee aika syvä ST-lasku. Ja mitä sitten sanotte tästä T-aallosta? Siinä on tuommoinen hyperakuutti T-aalto. Hyperakuutti T-aalto, kyllä. Tälle on oma nimitys, tämä on niin kutsuttu De Winter T-aalto. Tämä on LAD-okkluusio. Tämä pitäisi hoitaa kuin STEMI. Eli soittakaa STEMI-päivystäjälle. Tämä on De Winter T-aalto. Eli vaikka me nähtiin tuolla ST-laskuja muualla, itse asiassa AVR:ssä nähtiin myös ST-nousu tuolla resiprokaalisesti. Tämä on STEMI, tai pitäisi hoitaa kuin STEMI. Ja tässä poikkeuksena nyt, tämä on vähän, näette, tämä on ylöspäin viettävä. Niin kuin me äsken, mehän puhutte, että ylöspäin viettävä ei ole niin merkityksellinen, että se pitää alaspäin viettävä tai suoraan. Tämähän on selvästi ylöspäin viettävä tämä ST-segmentti tässä. Mutta kun tässä tulee, tämä yhdistyy tämmöiseen hyperakuuttiin T-aaltoon, niin tämä on De Winter. Ylöspäin viettävä ST-tason lasku ja hyperakuutti T-aalto De Winter soitetaan STEMI-päivystäjälle. Tässä on toisenlainen hyperakuutti T-aalto. Tässä on nyt tullut jo ST-nousu. Eli tälläkin potilaalla, jos me toistettaisiin tätä EKG:tä, niin se alkaisi tulee se ST-nousu siellä. Siellä kyllä, mutta mieluummin ollaan ajoissa liikkeellä ja aletaan hoitaa sitä lääkitykset päälle ja yritetään saada reperfuusio potilaalle. Ja hyperakuutin T-aallon kriteerit, voi edeltää ST-nousun muutoksia, toista EKG, tunnista De Winter ja yleensä T-aalto korkeampi kuin vastaavan koirasan amplitudi ja yleensä epäsymmetrinen. Mennään katsomaan vielä tätä epäsymmetriaa tuossa noin. Tämä ehkä ei ole niin prominentti tässä tämä epäsymmetria, mutta tässä se on prominentimpi. Tässä niin kuin menee näin ja sitten vähän niin kuin näkee, että tuossa on toinen epäsymmetrinen. Tämä on suora tuommoinen viiva ja tämä on, niin kuin nämä kulmat on vähän eri, jos hahmottaa. Ja tuossa näette, että tämä on korkeampi kuin tuo QRS. Tässä nyt ei ole ihan, mutta on tämäkin aika korkea. Tässä on taas näitä, tässä on pelkkä hyperakuutti. Tässä on ehkä pientä ST-nousuukin ja sitten hyperakuutti T-aalto. Myöskin. Varsinkin jos teillä on vanha EKG käytössä, niin katsokaa. Voi olla myös hyperkalemia. Jos anamneesi sopii, niin hoitakaa. Ja sitten ne labrat tulee, kun tulee. Eli siis tarkoittaa, että soittakaa eteenpäin potilaasta STEMI-päivystäjälle ja labroja jäädään odottelemaan. Joo. Mites tässä? Osaako joku sanoa, mitä tässä näkyy?
Kommentteihin tuli, että V2-V4 ST-lasku. V2-V4 ST-lasku, erittäin hyvä. Tuleeko mieleen, mitä te haluaisitte tästä potilaasta seuraavaksi? Nyt jos potilaalla oireet sopii, että on rintakipua ja tällaista, niin sopiiko tämä nyt N-STEMiin? Oletteko tyytyväisiä? Tämä N-STEMi ei ole mitään, ei tarvitse päivystyksessä mitään STEMi-päivystä ja häiritä, otetaan sairaalaan, vai tekisittekö jotain muuta? Otettaisiin ne V7, V8 ja V9 lisäksi. Joo, hyvä. Eli otetaan ne posterioriset kytkennät, ja mitäs posterioriset kytkennöissä näkyy? Tänne tuli kommentteihin myös, että takaseinäkytkennät. Joo, kyllä, takaseinäkytkennät, tosi, joo, ihan oikein. Onko siinä nousua? No niin, nyt täällä V7, V8 näkyy ST-nousu. Tämä on ST-nousu-infarkti. Tämä ei ole mikään ST-lasku, tämä on non-STEMi. Tämä on ST-nousu-infarkti ja pitää soittaa STEMi-päivystäjälle. Täällä, kun otetaan näitä, niin kuin me aikaisemmin käytiin läpi, että riittää paljon pienemmät ST-nousut, riittää jo 0,5 millimetrin ST-nousut. Mehän katsottiin, nehän on kauempana, siellä on paljon keuhkoa välissä, kun ne tulee sinne taakse selkään nuo kytkennät. Sama siinä V4R on vähän kauempana, niin riittää pienemmät jotkut sanoo alle 40-vuotiailla sitten pitää olla kuitenkin yli millimetrin. Tuossa näkyy korkeammat R-aallot V1. Tästähän ei ole normaali tämä V1 R-aalto. Ja näitä se normaalin EKG V1 pitäisi R-aalto mennä alas. Voi olla pieni R-aalto V1. Voi olla pieni R-aalto, mutta sen jälkeen pitäisi olla S-aalto. Tämähän ei ole normaali, että tulee tuommoinen V1. Ja V2 pitäisi olla selvästi pienempi R-aalto. Voi olla isompi kuin V1 R-aalto. Silti pitäisi olla S-ääkin siinä. Ja sitten voi olla kuuaallot posteriorissa kytkennöissä. Tuolla näkyy kuuaaltoja ja merkityksellisiä kuuaaltoja posteriorissa kytkennöissä. Mikä tässä on syytä huomata, että tämmöinen isoloitu posteriorinen infarkti on aika harvinainen. Yleensä on muitakin muutoksia. Tässäkin EKG:ssä me nähdään esimerkiksi 3 on ST-nousu. AVF on ST-nousu. Tämä on niin kuin tämmöinen postero-inferiorinen infarkti. Että on aika harvinaista, että on pelkästään posteriorinen infarkti, mutta on sekin mahdollista. Ja tässä on esimerkki tästä tämmöisestä, että on postero-inferior. Kakkosessa ihan selvät ST-nousut. Täällä ST-laskusta otetaan ne takaseinäkytkennät, niin näkyy selkeät ST-nousut. No niin, mitäs tässä näkyy? Saa hetken katsoa. ST-lasku 1, 2 ja V2, V5. Ehkä V6. Joo, on V6. Ihan oikein. Kannattaa katsoa ne posterit, ettei vaan ole ST-nousua missään. Ja tämä on iskemia, tämä on non-STEMi. Ei tarvitse ottaa STEMi-päivystäjällä, mutta pitää ottaa tietenkin sairaalaan, jos potilaan oireet sopii sitten siihen. Seuraava EKG.
2-3 AVF ST nousta. Eli mikä anatominen alue? Inferiorin. 2, 3, AVH inferioriset kytkennät. Näettekö resiprokaalisia muutoksia? ST-lasku on V2. Kyllä. V1 myös. Voi olla pientä V1, mutta sitten tuolla ykkösessäkin on pientä ja AVL:ssä. Ne on ne resiprokaaliset muutokset. Ja tältä potilaalta on otettu V4R, eli muistakaa se inferiorinen infarkti oli se, missä voi tulla hypotensiota, kaikenlaisia kammiokatkoksia, ei saa antaa nitraattia. Ja tässä on otettu vielä V4R, niin näkyy tämä myös se oikea kammio. Siellä on. Tässä riitti se 0,5 millimetrin ST-nousu tässä V4R:ssä. No niin, sitten päästään loppuun kohden. Take home message. Tunnista anatomiset ST-tason muutokset ja resiprokaaliset muutokset. Ota 16-kytkentänä EKG, kun epäilet akuuttia koronasyndroomaa. Ja sitten UAP-potilaan EKG ja sydänmarkkinat ovat täysin normaali, mutta potilas voi silti tarvita sairaalahoitoa. Että jos se oireet sopii UAP, niin sitten otetaan osastoille. Näillä pitäisi iskemiadiagnostiikassa pärjätä näillä tiedoilla. Kun otetaan ne huomioon ne asiat, mitä siellä alussa oli, mitä ei käyty läpi. Että siellä oli kaiken näköisiä muutoksia, mitä myös pitäisi osata. Niin kuin varhaista repolarisaatiota. Se sekoittaa joskus myös perimyokardiitti sekoittaa tätä diagnostiikkaa. Niitä on sitten eri luonnonaiheita. No se kysyttävää. Mä kiitän osallistujia. Olitte hyvin mukana, saatiin vastauksia ja toivottavasti tästä oli apua nyt tästä luennosta.